Morjesta! Mun nimi on Virtasen Antti Scanvarm Oyltä ja tervetuloa tutustumaan GREE-Ampere ilmalämpöpumppuun. GREE on maailman suurin ilmalämpöpumppuvalmistaja ja Ampere-malli on sen ehdotonta keihäänkärkeä. Tavoitteena on ollut tuoda markkinoille mahdollisimman suorituskykyinen ja energiatehokas ilmalämpöpumppu erilaisiin kohteisiin ja tarpeisiin tänne Pohjolan vaativiin olosuhteisiin. Meillä Scannoffice Groupilla on pitkä 40 vuoden kokemus lämpöpumpuista Suomessa, ja myös tässä mallissa me ollaan jaettu meidän osaamista GREEn kanssa. Tämä näkyy niin laitteen ominaisuuksissa kuin myös asennettavuudessa. Ampere-mallista on jaettu kahteen osaan, jossa kokoluokat 2.5 ja 3.5 ovat tarkoitettu pientalokohteisiin. Näitä ovat muun muassa omakotitalot, kesämökit, autotallit, pienet varastot ja niin edelleen. Kokoluokat 50 ja 70 taas ovat tarkoitettu suurempiin kohteisiin, esimerkiksi varastoihin, tuotantotiloihin, halleihin ja näin poispäin. Tyylikkään ja hiljaisen sisäyksikön varustelista on todella pitkä. Erikoisuutena sisäyksikössä on integroitu näyttö, jossa on näkyvillä pyyntilämpötila sekä käyttömoodi. Näytölle saa myös näkyviin mitatun lämpötilan. Laitteessa on integroitu Wi-Fi-etäkäyttö, joka on ilmainen. Lisäksi laitteessa on plasmasuoritin, eli sähkökäyttöinen ilmanpuhdistustoiminto, mahdollisuus siirtää lämpötilan mittaus kaukosäätimeen, sähkökäyttöiset ilmanohjaimet, manuaalinen takkatoiminto ja X-Fan-toiminto, jolla laite osaa kuivata sisäyksikön automaattisesti jäähdytyskäytön päätteeksi sekä lukuisia muita toimintoja. Ulkoyksikössä on GREEn patentoima kaksiastetekniikkaa käyttävä kompressori. Tämän tekniikan ansiosta suorituskyky on erinomaisella tasolla niin lämmitys- kuin myös jäähdytyskäytössä. 2.5 ja 3.5 kokoluokan laitteet pääsevät täyteen A3 plussan energiatehokkuusluokkaan ja vuosihyötysuhde lämmityskäytössä on erinomainen 5.1. GREE takaa Ampere-mallistolle energiatehokkaan toiminnan aina -30 asteen pakkasille saakka säilyttäen nimellistehonsa vielä -18 asteessa. GREE Ampere käyttää ympäristöystävällistä R32-kylmäainetta. Kiitos kun katsot tämän videon. Osoitteesta scanvarm.fi löydät lähimmän jälleenmyyjäsi, jolta saat tarjouksen laitteesta asennettuna.